Sulla on vasta loppunut pelikin, niin. Tää? Eikö sulla vasta loppunut? Niin, just joo, ei mulla ainakaan hätä mitään. Ota ihmeessä.
No niin, seuraavaksi tässä alkaa Ville Borgström vastaan Juho Teittinen, mutta pienen tauon jälkeen, koska Teittisellä on vielä lakisääteinen ruokatauko. Palataan kohta asiaan.
kameraatkin kanssa vai? Talvinoihin. Niin. Se on taas itsenäisyyspäivänä vai miltä? Itse on Epsanias silloin, mutta siellä taas ihan hyvät karketat on siellä. Joo, siis se oli vissiin Letsis konssaan. Eikö se oo? Ainakin viimeksi. Niin, kyllä mä ainakin olettaisin näin, että se on sama tyde. Joo, kyllähän se viimeksi oli, että vuoden päästä nähdään viimeistä. Siis vuosi on mennyt, ettei. Niin, se vaan vittu vilisee. Miten vähän jopa ärsyttääkin. Ja kyllä lupautuu mennä sinne onne Benidormis ne pelikaan amatööreihin. Joo. Niin mä nyt pääsin kyllä sinne pelassiksi salattavaispaarjomassa ja tässä puhutkaan, että Mossaren vaan sinne löytyisivät, että saat tulla sinne. Kyllä saa mennä sinne. Mä ottaa mitä se Pegasin homma tai No mitään. just oli sanonut, että saa sitten Niin. Joo. Niin sitten vähän sillä lailla ärsyttää, että se on se Viro-juttu ja sitten siellä on sun itse asiassa samaan aikaan Espanjassa Eurotuuria ja Predatorin kisaa ja kaikkea. Niin. No ihan kivahan se on mennä vetelle kännipäissä pikkupöydälle. Niin ja rahattiin petsipeliin. On siis se hyvä puoli, että se Tuiskun kanssa menossa siihen, niin just oli vähän puhetta, että tuli vähän neuroja tästä, kun Niin. tuu saada siinä sivussa sitten. Vähän joo harmittaa, mihin lupautuu sinne. Hallilla on niin helppo mennä. Niin. Alkaa ja kaikki. Mm. Voi mennä vaikka omia rahoja. Sepä se. Joo, en tiedä. Itellä tulee niin vähän mulia vielä pikkupöydää pelattua. 8 palloa pikkupöydässä. Missä kunnossa ne oli niin kuin se pöydät siellä. Niin, kuulemma joo, niin ne oli jossain tulvana loput. Joo. Saa Ei nää- siellä kamerapöydän heitteli, onko semmosen hirveä mutakokkareita. Kyllä muutenkin edelleenkin vähän huolestuttaa. Vissiin vähän jännä se järjestäjä päästä sillä lailla, että mä paikan. Se sanoi kyllä, että saan osallistua SF Free Player sen vastaavan tää paariomasta tää kyseli sitä. Mä edelleen mietityttää, että paikan sinne ja sit sakkaa pelata Finnish Pro Touria Suomessa. Sitten siellä on vittu 14 lämmintä, mitä vittu viikon 14 asteella vittu Espanjassa. No, katsotaan nyt. Joo. Harmi kyllä. Mä en tiennyt vielä silloin tosta Hill-Hilliltä. Tai siis kyllähän mä tiesin, että on sit ollut useampana vuonna, mutta ei ollut sitä mitään kisailmuista eikä mitään siitä. Niin emmekä ole nähnyt, mutta ne nyt sitten. Kyllä vissiin Kuespares on jo se. Joo. Nyt jo, mutta mäkin joskus jo kesällä vähän niinku lupaudun tuohon hommaan, niin mä ajattelin, että se voi olla ihan silleen hauska. Tai niinku, että just se nyt mikä on loppuun paljon. Joku sen tunnin saa rahaakin, jos pärjää. Suomessa on nähty sitä. Joo, se oli jo nyt, että eiks tää on mistä ei sitä kokonaan joku pelikan jengi. Niin, no nää oli mikä Old Story tyyli. Joo. Niitä oli monta näissä. Mä Sekään huono paikka Espanjaa, Pampajaa. No joo. Onko ne olosuhteet sitten taas? Niin, just se. Sitten kun mä oon vaan kuullut niin hirveästi kaikkea kauhukarinoita just niin saa. Mieli muuttuu. Niin ja just että yritetään niinku suomalaisia ymmärtää koko ajan kyllä. Ei mä ymmärrä niinku englantia yhtään. Maalat hyvin paljon, niin ne teet on maalat. Ja sellaista vittu mulla pata heti jumiin, että jonkun kinaamaan vielä sit vittu siitä. I say 9 balls in the middle. Tilaat semmosen niinku Jenkeissä on niin semmosia Joo. figuureja, mitä näyttää. Joo. It will be. Red Bull. Joo. Liikkeessä kaikilla semmosia. Joo, pitää vähän enemmän suunnitella. Harmi kun just sitten kun sieltä Luulet, se vielä muuttuu suunnitelma. Niin. Siis periaatteessa kun sehän kävi kerran sillä lailla, että sanoi mulle, että mä en saa ottaa sitä. Mä ilmoittautin sinne, että se on niin Valensiassa se Eurotuuri, että siinä olisi muutama päivä ennen Verlanin iso kisa Openi. Ja mä ilmoittautin sinne Eurotuurille pitkään. Sitten sieltä tulikin uusi viesti, että no ei, kyllähän saa osallistua. Ei vaan pysty voittaa sitä Vegasin matkaa eikä mitään muutakaan juttuja. Että se on vaan nyt pystyy pelaamaan rahaa. As a free player olisi niitä, mitä helvettiä se tarkoittaa, mutta Niin sitä varmaan se Vegasissa saisi sitten pelata.
siinä oli joku, kun se ilmeisesti se on muuttunut niin, että siinä pitää pelata sitä oikeastaan VNEA liikaa niinku. Sitten ei kumminkaan laske niinku pelikaa. Niin joo, niin se Niin ne on jotenkin kiertänyt se nyt niin, että suomalaiset ei vissiin nyt kuitenkaan kukaan voi voittaa. Minkä mä sanoin, niin voittaa sitä vekaisimmatta, että sä voit pelaa vaan rahasta. Joo, se oli. Sitten oli vittimoinen vielä, kun oli ilmoittautunut Eurotourille. Sitten lähettelet sinne viestä, että sä tuli, no ei pääskin tänne ja mulla jo se kaveri maksaa mun lennot ja se hotellin on nyt sitten mennä sinne, sitten voin perumaan sitä. On ihan kiva, jos matkat Niin. lomareissussa. Saatana päivä sen jälkeen just Petu sanoi, että no se kyllä myös sinne Espanjaan, siinä on se hieno Predatorikisäkin pari päivää ennen sitä. Viikosta ja se vetää niinku ison Predan kisa ja se Eurotour ja niinku melkein samoilla rahoilla periaatteessa, jos vaan sopii näyttää vähän eri lailla. Siirrät lentoon pari päivää aikaisemmin. Kyllä mä mietin vähän sitä, että pitäisi pirukkaa kokeilla. Ne on täsmälleen samat päivät, mutta tiedät, että Eurotourilla on semmoinen, että sä niinku katsot pelaa ekan päivän Oulun päästä, toinen käy yhden. Mä mietin, että tässä on vittu ilmoittautua vaan siihen katsoa, että mä kävin noin tunnin kanssa toisistaan niinku Oulun. Se VNEA, se Eurotourissa. Et jos sattuisi hyvin, niin pystyisi periaatteessa kivasta molemmat, mutta vähän ne on yhtä aikaa. Kaikilla on sama aloituspäivä, niin silloin jotain saumaa sopii. No luulisin Eikö niin. täälläkin jotain muuta? Se ei ole eka aloituspäivä, vaan Kyllä. Sitten taas toisaaltakin vaatii se Eurotourissa, kun on 200 osmaksuja ja sitten on pakko ottaa kaksi jotakin hotellista. Vähän kumminkin sitä on riskejä ja sitten kun menee sillä päällekkäin, niin sitten se maksasi 400 oli kukin. täälläkin Kaaviolin arvot, myös kun häpäytetään viikkapelit, Joo. missä pelataan, niin sitten heidän pelillä on Jaha. Varmaan kosteetti se vielä. sen jälkeen. Yes.
No niin, ja näin saadaan käyntiin FPT-ranking-osakilpailun kappiin pääsy matsi häviää puolelta Ville Borgström ja Juho Teittinen. Ja teikkauksen vei ilmeisesti Ville. Joo, ja selostamossa tänään häärii Voitto Saikkonen ja jos mun aisapari Ilkka Ile Kangaskin tästä vielä jossain vaiheessa ilmestyisi, niin saadaan toinen tietääkin studioon. Joo, kuiva breikki. Mitään ei mennyt sisään. Ihan hyvän näköinen pöytä. Lukuun ottamatta 94 junaa tuolla pöydän oikeassa yläreunassa. Se voi tuottaa vähän hankaluuksia, mutta muuten pitäisi olla suhteellisen rutiini. Tai riippuu tosta, miten toi 5-6 linjakin tossa oikein alhaalla oikein olevan kulmapussin edessä asettuu ja miten Juho sillä onnistuu pelaamaan. Se jäi lyhyeksi. Tuosta ei ihan työntämällä päästä tuonne punaisen 3 päälle. Ainakaan niin luonnollisesti kuin siitä olisi mahdollista päästä, jos kivi olisi tullut vielä 10-15 senttiä alaspäin. Olisi päässyt ihan työntämällä vaan päälle, mutta nyt joutuu vähän kikkailemaan. Tää siinä oli riskinä, että sitten kun jättää vähän enemmän etäisyyttä tuohon kolmospallolle, kun siinä ei ollut sitä luonnollinen kulma, ei päässyt luonnolliselle leikkuulle, niin tää siinä oli riskinä, että sit kun joutuu pelaamaan vähän kauempaa ja isommalla leikkuulla, niin koska tiukat pussit on kyseessä ja vaikeat pöydät, niin toi on mahdollista, että siinä käy just noin. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten Ville pelaa ton 4-9 ongelma klusterin tuolta. Ei tainnut ihan jaksaa. Hyvä haku siinä oli. Mutta on tosi vaikea hallita. Tollaista lyöntiä. Tuo pitäisi olla tosi määrämittainen. Tosi nätti lyönti. Hyvin sai vielä pikkunakit 5 ja sillä tavoin vapautti pöydän aika kivasti. Et nythän siinä ei ole enää ongelmapalloa, että
tän päällevedon kun naulaa, niin tää on aika tän rackin kiishotti, että tästä kun on niin pelaa itsensä hyviä asemiin, niin sit voi olla erävoitto aika lähellä. Juurikin näin. Juha Teittinen 1-0 johtoon. Sellainen tieto katsojille, jotka ei poolbillardia niin aktiivisesti ole seuranneet viimeisten vuosien aikana, niin Teittisen Juhohan on pienten seiskajalkaisten pöytien Suomen mestari vuodelta 22 muistaakseni. Että jos sinne asti katsotaan, niin kyllä suosii tässä Juho. No nyt upotti sit kiven aloituksesta suoraan sukelluskulmaa keskelle, että toi ei tavallaan sitten kun katsoo vielä tuota pöytää, niin tossa ei voida ehkä vielä kutsua syöttöpisteeksi, mutta nyt jättää Villen aika hyviin asemiin. No nyt sit jää pikkasen nihkeeksi tää päälleveto kakkoselta kolmoselle. Tosta voi toki, sen voi leikata kulmaan tai siitä voi lähteä bänkkäämään, mutta ne on tietty, ei oo ihan enää 100% palloja tollaset. Älyttömän hyvä paikkaus. Paitsi... Joo, hyvin se siihen jäi.
No tässä taas nähdään tää miten nämä kyseiset pöydät pelaa, että onneksi ton saa vielä tonne toiseen kulmaan. Mä veikkaan, että Ville ei ollut pelaamassa sitten tonne niinku oikeaan yläkulmaan, vaan vasempaan yläkulmapussiin, mutta hyvin sen saa sinne käynyt vaan tappaa kiven. Ei, ai. Tuossa se nähdään taas nämä tiukat pussit, mutta just se, että tavallaan pöytä on niin nopea ja niin liukas, että just aika usein menee päällevedot pitkäksi, vaikka osaisikin pelata ja näillä pöydillä onkin pelannut. Mä veikkaan, että toi ei ehkä ollut ihan hyvä tästä jatkaa, mutta ehkä toi ei ollut ihan täydellinen spotti, minne Juhosta palloa haki. Et pitkä pussitus tähän vielä jää, mut hyvinhän sen naulaa. Mut ei vieläkään, just tommosen pienen lipsahduksen takia, niin ei jää helpoin paikka jatkaa. Mutta joo, Ville aloitus ja Juho 2-0 johtoon. Nyt taisi niinku psykologisesti tärkeä räkki ottaa Villen, koska 3-0 kaula alkaa olemaan jo sellainen, että ei se vielä hirveästi ole, mutta se vaikuttaa silti siihen, miten pelaa ja se vaikuttaa mieleen. Ja tavallaan siinä on just se, että just ei ole helpoin pelaa, jos on 3 perässä. Joo, mä veikkaan, että kutosen taakse haettiin. Siinä nyt ei ihan päästy, mutta tarpeeksi saa etäisyyttä ja jos yrittäisi lähteä leikkaa kulmaan, niin leikku on kohtalaisen ohut. Ja sit saa valkoistakin juoksuttaa ympäri pöytää, että pääsee takaisin 2 päälle. Ja 3:nenkaan ei oo missään ihannepaikassa, että kattoo mitä Juho tästä tekee. Bänkkäämään.
No nyt forssi on sen verran suosiva, että ei jää suoraan auki minnekään, mutta tästä Ville varmaan seiftaa niin, että ykkönen tonne kakkosen ja kolmosen kanssa samoille maille ja kivi toiselle puolelle pöytään. Juurikin näin. Paitsi, että... No joo, siinä on 4 ja 8 pitää sitä, mutta ehkä vähän turhaan lähelle kulmapussi lipsahti. Että tuohon on mahdollista nyt hypätä toi sisään, mutta sit siinä on taas se, että jos sitä lyö liian kovaa ja siihen tulee kiesintä sivukierteitä, jos hän hyppää sen, niin siinä sen päällevedon hallitseminen on hankalaa. Mutta nyt mennään vissiin yhdestä vallista, lähdetään yrittää osumaan ja sitä kautta myös pussitusta. Tosi hyvä lyönti. Ja nyt pääsee tosta itse asiassa vielä jatkamaan pussituksellakin. Sen verran hyvin nousi. Pääsi päälle hyvin. Siitä Juho maalaa yli keskelle, eli bänkkiä tulossa. Mutta se oli hankala. Se ei ollut helppo, koska siinä oli tosi vähän tilaa siinä, missä valkoinen olisi väistänyt sen kohdepallon. Ja Juho ei sitä tarpeeksi leikannut. Ville lähti pompulla hakee keskelle, mutta missas keskipussia. Ja sitten koska kymppipallos pitää maalata, niin lirvahti toiseen ja silloin ei saa jatkaa. No nyt tää päälleveto jäi ilmeisesti vähän vajaaksi. Mä veikkaan, että Juho yritti pelata keskipussiin. Ja nyt sit joudutaan joko tosi ohuella leikkaamaan keskelle tai sit kulmaan. Ja sekin on ohut tai sit bänkillä.
Joo, ohutta lähti keskelle hakee. Leikkasi paksuna. Ja nyt jätti Villelle ratkaisuna tämän räkin kohtalosta. Ja näin Ville Borgström kaventaa 2-1. Joo, Juholta kuiva breikki ja Ville pöydälle. Pikkasen haastavan näköinen päälleveto. Tai ykkönen on melkein suora ja kakkosella saa olla aika täsmällinen, et sit pääsee päälle. Taitaa se olla päällä. En oo ihan varma, näkyykö kulma. On se auki. Ei sitä ollut. Lähti seiftaamaan, mutta sitten kakkonen osuu matkalla kolmoseen ja jää tonne väärälle puolelle pöytään. Olisi halunnut pallon tonne aloituspuoliskolle. Muissa looseripuolen kuppiin pääsypeleissä niin Matikaisen Kasperi johtaa Aleksanteri Piilolaa 5-2. Sasu Raudas voittanut Miro Baggian 8-3 ja Romppasen Riku johtaa Santtu Pyyköstä 4-0. Nyt sitten on Ville maskissa. Ikävässä sellaisessa. Veikkaan, että maalaa kakkosen kulmaan oikeaan alakulmapussiin ja 2 vallia. Ei se kaukana ollut, mutta tuossa on just se, että jos sen olisi halunnut pussittaa, mä en usko, että Villestä lähti niinku pussitushakuisesti lyömään, mutta sen osumalista on tosi ohut, niin se ei ole helppo lyönti. Niin noin siinä sitten käy. Tosi herkästi.
Hyvin pelasi Juhane kakkos- ja kolmospallon ja nyt sit onkin enää käytännössä vaan pieniä siirtoja ja pöytä tyhjäksi ja 3-1 peli. Kas näin. Ja Juho Teittinen 3-1 johtoon. Nyt on pöytä aika hyvin avoinna. Siinä ykkönen on ehkä sentin 2 irti vallista. Kakkonen on siinä matchroom breakkiboxin sisällä ja tosta on hyvä lähteä pussittaa. Ei ole liian hankalia palloja. Toi 4 saattaa tuottaa ehkä vähän päänvaivaa. Siellä on 6 toisessa päässä ja 7 tuolla 9 vieressä estää pussittamista noihin kulmapusseihin, mutta jos hyvin pelaa päälle bankille tai kyydittää jommankumman, niin se ei ole liian vaikea. No nyt sit tuli 3 ikävät nakit. Tai en mä tiedä, onko nyt niin ikävät. Tosta pääsee ihan hyvin kyllä vielä pussittaa ja pelaamaan Nylasenkin päälle. Riippuu miten Ville tän nyt mieltä ja haluu sen itse pelata päälle. Watch the cue ball. Paha mennä sanomaan, mutta taitaa olla bänkki auki. On se joo, koska Ville sen tuohon keskipussiin, vastakkaisen keskipussiin maalaa.
Joo, ei ole helpoin pussitus jäänyt tähän. Aika paljon linkkuleikkuuta siinä. Mutta mä veikkaan, että alasivarilla pääsee kyllä ihan hyvin päälle. Juurikin näin. Jos nyt ei vaan jää valliin kiinni. Niin kuin se ei tee. Tosi hyvä lyönti. Hyvä lyönti, mutta joutuuks nyt kurkottamaan tosta 10 yli? Tai että jos 10 on siinä suoraan sen linjan päällä, mihin laittaisi tukikäden, niin se tekee tästä lyönnistä pikkasen hankalamman. Jep. Mutta mä kyllä uskon, että Juha sen verran taitavana pelaajana tän hyvin hoitaa. Ei ihan. Kyllä se sen verran tuotti päävaivaa. Mut nyt kävi sen verran joulu, et jäi 7 aika ikävästi tuonne 9 taakse piiloon. Ja nyt Ville pöydälle sitä operoimaan. Ja sit koska helppo lyönti ei ollut kyseessä, niin joutui vähän luottamaan tuuriin. Ja nyt sitä ei ollut matkassa ja 7 auki kulmaa. Oho. Ei vieläkään olla ihan ihanteellisessa paikassa. Vähän meni pitkäksi tääkin päälleveto. Mutta onneksi ei sentään vallis kiinni. Just näin ja maksimit päälle.
Taas oli kuiva breikki, ei mitään sisään. Ykkönen aika kivasti tuolla suoraan luukulla. Kakkonen sit toisessa päässä pöytää. Ja kolmonen on sit pussin suulla siellä. Oho. Sieltä lähti varsin vakuuttava alsa. Ja täydellisesti päälle. Nyt varmaan kyyti pohjaa ja kakkonen jätetään siihen luukulle hillumaan ja sit siitä nelosen päälle. Ja tässä kun oletettavasti Ville tämän pöydän tyhjentää, niin sellaisia välihuomioita, että siellä on Kappe mennyt vitospöydällä Aleksanteri Piilolaa vastaan Hillille 7-3. Romppasen Riku johtaa 5-1. Ja tää peli on 4-1 kuten mainittua. Ja juuri saman tiedoni mukaan niin Kasper Matikainen on edennyt häviäjien puolelta kappiin voittaen Aleksanteri Piilolan 8-3. No nyt sitten tää lyönti onkin vähän haastavampi. Joo, siitä ylikulmaan bänkillä. Mutta nää ei ole niin varmoja palloja. Just näin. Ja sit vielä ikävästi tulee tänne toiseen päähän. Käytännössä syöttöpiste tästä erästä Ville Borgströmille, että tosi huono tuurihan tuossa käy. Hemmetin lähellä se pussitus oli sinne kulmaan. Mutta sit kävi näin. Ja Teittinen tyhjentelee. Ja kas näin 5-1 Juho Teittiselle. Et tästäkin pelistä nyt mitä huomaa, niin vaikka molemmat pelaajat helvetin taitavia onkin, niin just se, että Villellä on ollut muutama sellaisia niinku kiisottimissejä, että just sillä ratkaisevalla hetkellä on tullut lyötyä ohi. Ja sitten on vielä Villen kannalta huonosti rullaillut pallot silleen, että Juho pääsee suoraan niinku lavaa syötetystä paikasta tyhjentelee pöytää. Ja tässä on Juholle enää 3 pitäisi voittaa, että saisi otteluvoiton ja pääsisi 8 kuppiin. Niin kyllä nyt pitää niinku Ville pitää kasata oma mielensä uudestaan tähän peliin.
Siellä joo, nelonen livahti kulmaan ja ykkönen ehkä vähän epäedunmukaisessa paikassa Villen kannalta, että varmaan pushauttia lähtee tästä lyömään, mutta jep. Ja Veittinen yritti ohuella hakea kiveä varmaan ysin taakse ja jättää ykköstä tuolle puolelle pöytää. Ysin jättö toteutui sille puolelle pöytää, mutta sit kivi livahtaa kulmaan ja nyt Villellä on mahdollisuus käsipallosta muuttaa tilannetta tulostaululla. Oho. Todella harvinainen käsipallosta ohilyönti. Ja sitten Juho uittaa itsensä maskiin. Moro. Joo, joutuu kaivaa hyppykeppiä esiin. Pallo aika keskellä pöytää. Ei oo helpoin lyönti, mutta tääkin on täysin odottamatonta, että Juho hypy noin pahasti missaa. Pallo ei nouse milliikään pöydän pinnasta ylöspäin. Ja nyt Villellä on uusi mahdollisuus vaikuttaa tilanteeseen. Ja sitten tähän räkkiin kiishottia. Tän kun naulaa, niin aika hyvissä ollaan. Juurikin näin. Nyt on odotettavaa ja suotavaa, että Ville tän ysin paukuttaa pussiin ja hankkii itsensä vielä hyvin kympin päälle ja laittaa tilanteeksi 5-2. Juurikin näin.
Siinä on Juholla ihan hyvä mahdollisuus nyt pistää Ville aika kovaan kiipeliin. Tai sitten leikata ykkönen kulmaan, joka on kyllä tosi vaikea lyönti. Et mä veikkaan, että Juho lähtee tästä kyllä safetyä hakemaan. Vai lähteekö Juho oikeasti hakemaan tätä kulmaa? Nyt on kova haku, jos näin tekee. Näin on. Ja ihan älyttömän hyvä lyönti. Suotuisat nakit vielä kakkoseen. Ja nyt ollaankin sitten aika hyvissä. Että tosta vaan hyvä siirto tuohon kolmosen päälle ja siitä nelosen päälle ja sitten varmistellaankin vaan enää räkin voittoa. Vähän jäi ehkä käteen tää lyönti. Juho ilmeistäkin näki, että ei ehkä ollut ihan tyytyväinen. Että se kolmonen kun ei kulmaan ole auki, niin keskellä aika iso leikkuu ja pitää nyt pikkasen enemmän valkoista juoksuttaa. Ja tää siinä oli riskinä. Ysipallossa hyvä suoritus olisi ollut, mutta kympissä kun pitää maalata, niin vastustaja pöydälle ja nyt pääsee Ville sitten hakemaan pöydän tyhjennystä. Taisi jättää itsellensä pienen takamaskin tohon. Mutta hyvin hoitaa senkin. No sit tullaan ehkä vähän pikkasen pitkäksi kasille. Että nää on ehkä just niitä lyöntejä, mitä, niinku, missä Villen pitää kurssi korjata, jos haluaa tästä ottelusta voiton ottaa. Että viimeisillä 3-4 pallolla niin pakko päästä paremmin päälle. Mutta toi on vielä kulmaan keskelle leikattavissa ja hyvin sen lyö. Ja ysillekin oikeastaan ihan täydellinen päälle veto. Loistava jättö. Ja nyt enää pikkupakit 10 päälle ja 10 kulmaa. Oho. No nyt. Suora 10 ohi. Tää on harvinaista tällä tasolla. Tässä ehkä nyt tullaan just siihen, että koska Ville on näitä freimipalloja ja tämmösiä kiisottoja lyönyt paljon ohi, niin ehkä tossa se sit niinku konvertoituu, että tommosia just sit lyö ohi, kun ei oo ihan sinut mielensä kanssa ja sit kun se vähän heittelee ja näin, Juho pääsee ryöstää tilanteen 6-2. Juu, anteeksi, piti tuossa käydä hakemassa vähän
kurkun kostuketta. Joo, Ville pöydällä. Nätti kara 9. Ja sit ollaankin taas maskissa ja Ville maalaa 2 kulmaa ja siitä pompulla yli. No nyt aika onnekkaastikin, niin 2 ui Villen kannalta turvallisille vesille ja Juho joutuu keksimään jotain uutta. Noniin, ja Ville uusi mahdollisuus ottaa äsken menetetty freimi takaisin. Ei. Ei vaan maistu. Mutta ei nää oo helpot pöydät ja pussit näyttää isolta, mutta ne on yllättävän kapeet ja varsinkin kun tulee vielä kisapaineet siihen päälle, niin se pussi tuntuu yllättävän pieneltä. Mutta nyt kävi taas aika hyvä tuuri siinä määrin, että 10 siinä ainakin osittain blokkaa 3 suoran tien. Ja nyt näyttääkö sieltä, että joutuu vallin kautta hakemaan. Ei tarvinnut. Ja ihan törkkä hyvä lyönti siihen 4 päälle. Nyt sit pitää vaan katsoa, että pääsee tarpeeksi hyvin 7 päälle. Riippuu, että pelaako kulmaan vai keskelle, että minne jättää. Keskellähän se on fiksuinta pelata ja niin Juho myös tekee. Ja nyt sitten näin työnnellään 8 kulmaa ja kivikympin päälle ja 10 pussia. Ja sitten hillille. Ja näin Juho Teettinen aloittamaan ensimmäistä katkaisuerää.
dry break jälleen kerran. Niitä on tässä matsissa ollut ihan hirveä määrä. Ei oo oikeastaan ollut varmaan enemmän tyhjiä aloituksia kuin niitä, missä on mennyt jotain sisään. Ville ei lähde push-outtia hakemaan, vaan varmaan suoraan yhdestä vallista osumaan ykköseen ja siitä hyvällä käkällä pelaa suhteellisen neutraalin lyönnin. Tosta on kyllä mahdollisuus hyvin seiftata Juholla, pistää kivi kutosen taakse ja valliin kiinni ja jättää ykkönen tolle puolelle pöytää. No kivi on vallissa kiinni, mutta mitään ei oo siinä pallojen välissä, että nyt pääsee suoraan pussitusta hakemaan Ville. Pussittamisessa onnistuu, mutta ei maalatun pallon, joten Juho takaisin. Ja taitaa olla taas niin, että ykkönen on 9 ja 5 takana ja Juho on maskissa. Ei ollutkaan maskissa. Hyvä lyönti. Hyvin tuli kakkosen päälle. Tää kakkoselta neloselle päälle veto voi olla hyvinkin määrittävä lyönti. Tässä erässä kasvaan. Juho lätkyttelee kakkosen ohi. Ja eipä toi päällevetokaan olisi kummonen ollut, jos se olisi sisään mennyt. Ja nyt pääsee taas Ville sit hakemaan omaa ratkaisua. Kohtalaisen hyvin siinä onnistuen. Ehkä vähän jäi runsaasti leikkuuta tohon nelospallolle, kun se pitää kuitenkin keskipussiin taittaa. Mutta niin. Älyttömän hyvä sivukierttylyönti. Tää saattoi nyt ratkaista tän räkin Villen eduksi. Ei. Ei maistu. Tänään on kyllä ollut hankalia palloja Villelle, tommoset niin erävoittoa määrittävät viimeiset ratkaisevat pallot, niin ne ei oo tänään kovin hyvällä prosentilla kyllä uponnut tässä matsissa.
Hyvin lyöty. Ehkä vähän ikävästi jäi suoraksi, tai suhteellisen suoraksi tää pallo, mutta ei tosta tarvitse kuin työntää vaan pikku ylsällä ja ollaan 10 päällä ja 10 kulmaa ja matsipakettiin. Ja Juho lyömään erä- ja ottelupalloa. Se ei ollut helpoin lyönti. Siinä piti vähän leikata. Ja tommoset lyönnit, noin menee tosi herkästi pään sisään. Ja Ville Borström runttaa 10 pallon sisään ja kaventaa tilanteeksi 7-3. Joo, Villellä lyöntivuoro. Ykkönen ei taida olla suoraan keskelle auki. Vasempaan keskipussiin. Lähtee sitä kulmaa. Ei kun tekeekin safety. Näin Juho Teittinen nappaa yhdestä vallista ykkösen kiinni ja pussittaa, ratkaisee ensimmäisen ongelmapallon, tekee siihen toisen päälle, toisen ongelmapallon siirtämällä 4 7 vierestä ja tilkkaamalla 90 lähes kiinni, mutta on itse hyvin päällä 3. Ehkä nihkeä päälle veto, mutta tuosta on esimerkiksi, jos ei uskalla kulmaan lähteä sitä leikkaamaan, niin sit on hyvä mahdollisuus tehdä äärimmäisen tukala safety Villelle. Juurikin näin. Tai siinä on kyllä vielä toi yhden vallin optio tuolta päätyvallin kautta, jota Ville lähtee koittamaan. Se on vielä aika hyvin auki. Oi, ei ollut kaukana muuten pussituskaan.
en nähnyt, että maalasko Ville nelosta kulmaa. Ei pussita, mutta jälleen kerran tuli joulupukki jo marraskuussa käymään ovella, koska nelonen ui 10 ja 9 taakse. Ja nyt on taas paineet heitetty Villen puolelle. Keksiä tästä jotain. Tuohon keskelle. Hyvä kikestikki. Aika harmillisesti jää nelonen siihen ihan luukulle. Mut siellä on vielä toi 10-9 ongelma. Tai no 9 on auki sekä oikeeseen yläkulmaan ja oikeeseen keskipussiin. Hyvin tuli päälle. Hyvä päälleveto. Siinä Juho vähän mittaili tuota 90 nippua, että mitä sille tekee. Lähteekö hajottamaan vai yrittääkö vaan pelata säntillisesti päälle. Lähti ilmeisesti, no vaikea mennä sanomaan, mutta tommonen vaikea sanoa mitä Juho siinä haki, mutta lopputuote oli ihmeellinen hybridi, että kivi on 10 melkein kiinni ja 7 sieltä tietenkään ei näy. Joutuu sit niinku 1-2 vallin kautta itse sitä operoimaan. Harmillisesti siitä palloon osuu kyllä. Se oli hyvä, mutta toi ongelma kaksikko sieltä erotettiin vahingossa. Ja nyt pääsee sit Ville ihan vaan työntelee palloja pussiin ja
tästä ryöväämään tämänkin erän. Ja kyllähän tässä Borgström on saanut semmoista pientä comebackin poikasta aikaiseksi. Että katsoo nyt kuinka pitkälle comebackin siivet kantavat, mutta kyllä mä uskon, että jos nyt Juho saa itsensä kasattua, niin kyllähän viimeistään tämän tai seuraavan räkin tulee aika rutiinilla viemään läpi. Ja taas kuiva. Tässähän tää on tää, niin kuin useampaan kertaan mainittua, niin tää ottelun teemahan tässä on ollut, että molemmilla on ollut tässä aloittaessa ruuti aika märkää, että ei oo vaan saanut kalibroitua sit siitä aloitusta ihan kohdalleen tähän otteluun. Ja Juho pistää maskista ohi ja Ville pääsee käsipallosta kokeilemaan, miten pöytä pistetään tyhjäksi. Ja sitten taas tommonen odottomampi missi. Mutta ei tästä kyllä kiva jatkaa oo, että kivi sentin puolitoista irti vallista ja kakkonen keskellä pöytää ja ei oo auki tonne kutosta peittävään kulmaan. Ihan älyttömän hyvä lyönti. Että kakkosta suojelee sekä kutonen että nelonen. Mutta toisaalta myös Villen edustessa on se, että toi kakkonen on suhteellisen lähellä vallia. Et siitä pääsee niinku yhdellä vallilla osumaan. Ja siihen voi käytännössä jättää kivenkin tonne seiskan taakse ja toivoo, että kakkonen tulisi sieltä jotenkin kivasti.
No nyt taas Juho pöydälle. Vaikea sanoa, että onko kakkonen 7 ja 4 välistä auki keskelle. Jos on, niin mä veikkaan, että Juho siihen hyökkää, mut jos ei, niin mä uskoisin, että tästä jotain safetyä ehkä 7 taakse liruttamalla haetaan. Kyllä se taisi olla auki, mutta helppo lyöntihän se ei ollut, että ohut ja sitten kun pussit on vielä suhteellisen ahtaat, niin saa aika paljon kattoa, että sen saa hyvin tehtyä. Ja no Ville lähti safetyin hakemaan, mutta pikkasen ylinopeutta pallossa ja kivi tulee 3 takaa näkyviin ja 2 pussitettavissa kulmaan. Ikävät nakit siinä matkalla 4 ja sit joudutaankin taas miettimään jotain uutta ja erikoista. Siinä on bänkki mahdollisuutena. Ja sit kivi 2 vallista avasivarilla 5 päälle, mutta se ei tietenkään ole ihan varma. Ja tostakin en oo ihan varma. Saattais ehkä pystyä tekemään helpon safety 7 taakse. Älyttömän hyvä lyönti. Teki paljon yksinkertaisemmin kuin mä olisin tehnyt, eli siitä bänkki pohjaa ja pysäyttää kiven 7 ja nyt ollaan taas hyvin päällä ja tästä 6 kivasti päälle, niin tää alkaisi olemaan niinku kiisotti tähän erään. Juurikin näin. Ihan riittävän hyvä toi on. Juho joutuu vähän kattoo, että ei paita tai vyö nappaa tohon 9 palloon kiinni tuolla vallin vieressä. Mutta hyvin Juho sen hoiti. Nyt vaan 7-8 päällä ja jos sen tekee tarpeeksi hyvin, niin sit tästä 8-4 voitto kotiin ja kuppia kohde. On hyvä, on hyvä. Nyt ei tarvitse kuin vähän kiveä työntää ja päästään 9 päälle. Oikeastaan päällevetoa aika vähän tarvii miettiä, koska 9 on niin luukulla. Et nyt vaan 8 pussiin ja tähän purkaa ne paineet. Just näin. Ja nyt vaan työntelemällä sieltä 2 vallista 10 päälle ja 10 pussiin. Ai Juha lähtee Alsalla hakemaan. Kyllä. Joo. Mutta hyvä tääkin. Hyvä tääkin.
Nyt toinen erä ja ottelupallo Juholle. Ja se menee keskeltä pussia. Näin Nuorkainen jatkoon 8 kuppiin. Ja nyt studio ja selostamo hiljenee ainakin hetkeksi. Kiitos, hei.